Moikka! Tervetuloa katsomaan mun neulevideota. Tällä kertaa mä kerron, mitä mä oon neulunut, ja lisäksi kerron vähän, mitä mä oon virkannut tässä tällä viikolla. Mukava, kun oot siellä, ja jäähän toki katsoa video loppuun asti. Tervetuloa! Mä taas tässä samalla koitan neulua, ja tällä kertaa mä neulon ihan vaan mallitilikkua. Eli mallitilikku on tämmönen niin kuin pieni, yleensä suunnilleen neliömallinen kappale, josta voi laskea, että montako sivimukkaa on 10 sentillä ja montako kerrosta on 10 sentillä. Ja langat mulla on tämmönen merinojakkilanka ja sitten tämmönen mohairlanka. Ja mä en vielä kerro, mitä tästä on tulossa, mutta jossain vaiheessa sitten näet, että mitä näistä langoista tulee. Mä oon saanut nämäkin viime vuonna synttärilahjaksi nämä langat. Tätä merinojakkia on yksi kerä ja silkkiä mohairia on kaksi kerää. Ja tätä mallitilikkoa tosiaan neulon tässä samalla, niin pääsee sitten laskemaan, että paljonko siihen lopulliseen työhön laitan silmukoita. Mutta eka voitaisiin katsoa, että mitä mä oon oikein virkannut. Mä välillä aina innostun virkaamaan ja varsinkin puuvillalangoista mä yleensä virkkaan. Nyt mä oon taas virkannut puuvillalangoista. Mä sain joululahjaksi tämän Molla Millsin langankertojakirjan. Ja täällä on siis 23 virkkausohjetta. Ja mä alkoin heti ensimmäisenä virkkaan tätä kuvassa olevat tuommoista laukkua. Eli tässä kuvassa on isompi ja pienempi laukku. Ja mä ajattelin, että mä teen tuommoisen pienemmän, että teen noille meidän tyttöille. Ja lankana mulla on tämmönen joku tosi vanha Novitan virkkauslanka. Olisiko tää sitten kotiväkiä? Ja kotoni ohutta, niin mä laitoin tämän kaksin kerron ja sitten vähän vähensin tuosta laukusta niin kuin sitä korkeutta. 3 mm koukulla on virkkailu ja tänään just sainkin tämän kasattua. Eli tähän kuuluu tämmönen niin kuin pitempi osa, joka menee täältä tälle ylhäältä alas asti ja ympäri. Ja sitten kuuluu nämä päätyosat. Ja mä oon nytten virkannut nämä päätyosat tähän kiinni. Tähän pitäisi tulla jonkunlainen kiinnitysjuttu ja sitten hihina. Mä en oikein tiedä, ostanko mä tähän jonkun hihinan vai virkkaisinko ihan vaan tästä langasta. Ja tätä ei ole siis mitenkään viimeistelty. Että tää on vielä vähän tämmönen muodoton, mutta halusin näyttää tän, kun mä oon niin ilahtunut tästä. Virkkaaminen on tosi mukavaa. Se on tosi nopea ja sillä sitä saa mun mielestä hienosti viimeisteltyäkin. Eli tässä kun on viimeistelty nämä yhdistämällä nämä saumat virkkaamalla, niin tulee tosi siisti jälki. Ja suunnilleen semmoinen parikymmentä silmukkaa vähensin tästä isosta osasta ja näistä pienemmistä sitten muutama. Ja hyvin sain mielestäni passaamaan tämän kuitenkin tähän. Mutta vähän on mietinnässä vielä, että minkälainen hihina tähän tulisi. Ja sitten tuo lukkojuttu, että tulisiko tähän niin kuin joku semmoinen lenksu, johon tulisi vaan nappi vai minkälainen. Tämä menee kuitenkin tuonne lasten leikkeihin, ettei tarvitse mitenkään silleen hirveän hieno ja viimeistelty olla tän. Ja käytän tähän tosiaan tämmöisiä emälankoja. Sitten mä oon neulonut taas pari rättiä. Eli esittelin jo aiemminkin tätä neulematkalla kirjaa. Ja täältä tämmöistä hetkirättiä. Ja mä oon nyt tehnyt näitä pari ja nämä meneekin lahjaksi. Eli lanka on tämmöistä Novitan Cotton Softia. Ja tää on tämmönen viheriä sävy. 50 grammaa on 120 metriä tässä. Ja mä neuloin näitä kaksi. Ja mulla oli tässä 3,5 mm pyöräpuikot silleen, että mä neuloin näitä niinku yhtä aikaa, että nämä oli vierekkäin. Toisesta tuli lanka sieltä kerän sisältä ja toisesta tuli sitten kerän päältä. Ja näihin menee yhteen lankaan semmonen 15-20 grammaa. Tää malli on mun mielestä vaan ihan tosi kaunis. Että tämä on silleen yksinkertainen. Sen oppii tuossa neuloissa ulkoa. Ja sitten, että on niin kuin tosi kaunis. Nämä on tämmöisiä muotopuolia tai tämmöisiä, että mulla on yleensä tämä aina tämä päättelyreuna on vähän leviämpi. Entä se tämä muuten neulos. Mutta eihän tiskirätteillä olekaan niin
tarkkaan sitten, minkä mallisia ne on. Ja sitten yleensä mä aina pesen nämä pari kertaa ennen kuin otan käyttöön, niin siinä ne tasoittuu. Mutta nämä lähtee lahjaksi tässä todennäköisesti jo tänään, niin nämä ei ole sitten enää ensi kerralla mulla. Näistäkin jäi semmoinen pikku jämä. Ja nyt kun mulla onkin useampi niitä jämäkirja, niin mä taidan tehdä niistä virkkaamalla sitten rättejä vielä. Nämä on tämmöisiä mukavia väliprojekteja. Yhtenä päivänä saa neulottua suunnilleen yhden ratin, että välillä neulon töissä ruokatauolla tai sitten jonkun palaverin aikana ja sitten iltaisin neulon. Että hyvinkin saa, vaikka neuleaikaa on vähän, niin neulottua yhden päivässä. Sitten te olettekin varmaan jännittänyt, että miten tämän mun huivin kanssa kävi. Eli mä oon neulunut tämmöistä pitsihuivia. Ja niinhän siinä kävi, että lanka loppui kesken. Eli mulla on, niin kuin tästä kiekasta on ihan vähän jäljelle. Sitten on 5 kiekkaa ja päättely, niin mulla loppui tämä lanka tässä vaiheessa kesken. Mutta sitten muistin, että yksi mun neuleystävä Seija niin on neulunut tästä langasta. Joskus jotakin ja ajattelin sitten, että kysäisinpä, että sattuisiko olla just tätä väriä. Ja Seijallahan oli. Niin se laittaa mulle tämän postiin, niin mä saan sitten jatkaa tämän loppuun. Harmittaa, että se loppui silleen vaiheeseen, mutta onhan tämä ihan tosi upea huivi. Tähän on mennyt nyt siis 2 vyyhtiä tuota lankaa. Että jos en olisi vaikka siellä alussa tehnyt niin paljon sitä mallikerron toistua, niin olisi varmasti riittänyt. Että kirjaan sitten itselle kyllä ylös, että jos joskus teen vielä tämmöisen, että tehdään 1 tuota vähemmän, niin riittää lanka sitten kokonaan. Mutta tuo huivi valmistuu sitten tosiaan aikanaan. Ei siinä hirveän kauan enää mene kuin sen neuloon, kunhan saa sen langan vielä. Mä jään tänne vielä neuloskelleen. Toivottavasti sullakin on siinä hetki aika ja voit neulua siellä ja katsoa vaikka jonkun mun neulevideota. Tai jätähän mulle tähän kommenttia. Se aina keskeyttää sen neulomisen, mutta ne kommentit on aina tosi ihania. Tilaa toki kanavaa ja vinkkaa tästä muillekin. Ja seuraa mua Instassa nimellä Palasia arjestamme. Mä koitan nytten kuvata tälleen vähän tiheämpää ja sitten julkaista vähän erilaista sisältöäkin. Toivottavasti tykkäätte näistä ja toivottavasti viihdytte mun videoiden parissa. Kiitos kun olitte siellä ja ihanaa helmikuuta. Moikka!